Tuossa loman aikana ehti autojen puolesta tapahtua sen vertaa, että sen Mark 2 Guoliksen vaihoin pois, koska meillä on matkalla auto, joka tulee sitten niin kuin meidän talouteen Inkalle. Eli Inka ajaa sillä sitten ja mulle jäi sitten toi valkoinen Crowni. Tuossa tosiaan tuli puheeksi sitten toi Markki ja sillä oli kiinnostunut ostaja. Ja mulle tuli sitten Altezza vaihdossa. Ja mä tossa pari viikkoa sit mietin, että pitäisikö mä ton Altezzan vai pitäisikö mä ton Crownin, eli toi valkoinen mikä meillä on. Eli käyttöauto virkaa niinku kuljettais. Altezza on tosi mukava auto, mutkissa tosi hyvä, tosi hyvän tuntunen. Ja mä en oo sitä Altezzaa vielä ollenkaan esitellyt teille. Mutta mä esittelen sen kohta, mutta mulla on myös tulossa ostaja sille. Koska mä ajattelin, että mulla on tosiaan Chaseri, mulla on Brevis, mulla on E30. Projektina ja Altezza on aika pitkälti nykyään ehkä semmoinen harrastepohjainen auto. Mun tulee kumminkin 120 kilometriä päivässä työmatkaa ja se ei ehkä ole semmoinen auto, mitä mä haen sit siihen. Mut kurkataan pihalta, että minkälainen kiesi on ja katsotaan tuossa myöhemmin, että menikö se sitten kaupaksi. Joo, eli tosiaan siinä se nyt on ja tää on JDM Outletin maahan tuoma auto tänä toukokuussa ja sieltä löytyy Kuskon säädettävä alustasarja, Kuskon etu- ja takavakaajat, jonkin sortin putkistoa, mut se on ihan tehtaalta lähtien, semisliksitalla, pientä lippavannetta, kuitupelti siihen on vaihdettu ja aerosarja löytyy. Sisällä tosiaan sitten on TRD:n kuppipenkit. Nää on aika harvinaista. Kamaa. Nää maksaa netipuolella tonnin kappale, mitä mä oon kattonut posteineen. Sitten siihen on vaihdettu 3,5 rattia. Sitten kans mikä on vähän harvinaisempi näissä, niin digimittaristo. Ja tällä 161 000 ajettu. Sinne on soitinta päivitetty. Tosi siistin kuntoinen kyllä. Eli 6-vaihteinen manuaali Beamsin koneella on. Peltipakosarjaa sinne on vaihdettu. Kuskon poikkitukea löytyy edestä. Ei silleen mitään ihmeempää sitten viritystä koneen suhteen. Kytkin remppahan tähän autoon tehtiin kans silloin kun se tuli, eli mä olin itse sitä myös vaihtamassa. Ja takaa löytyy poikkitukea ja semmonen. Helmies valkoinen väriltään ja tosi maukas kokonaisuus. Ja katsotaan meneekö se tosta tänään asiakkaalle sitten eteenpäin. Jos olisi ylimääräistä rahaa ja tilaa pitää, niin kyllähän näitä harrastaisi, mutta tää vie ison osan ajasta. Ja sitten Brevis vie myös, ja sitten on tosiaan se E30, niin neljättä harrasteautoa en tällä hetkellä kaipaa. Joo, eli autohan tosiaan tosta kaupaksi meni, ja siitä lähti saman tien sitten matkaa. Meillähän on nyt toi Crown ja Chaseri tossa sitten niin sanotusti käyttöautoina vielä, ja sitten ensi kuun loppupuolella tulee sitten uusi auto sieltä Japanin päästä ja toivottavasti saadaan sitten mahdollisimman nopeasti sekin sitten alle. Tuossa aikaisemmin kun hommasin ton HKS ilman putsarin tohon ja mainittiin, että tää väri ei sovi tohon. Mä en tiennyt, että näitä saa eri värisenä. Mä lähdin selailemaan sitten ja tosiaan Japanin päästä löytyi sitten violetti. Ja se saapui mulle tosta eilen. Tää on HKS 200 millinen ilmansuodatin. Tää olisi ajatus nyt vaihtaa tonne vihreän tilalle. Saadaan tosta konehuoneen puolelle toi vihreä kokonaan pois ja sitten violetti sinne mätsäämään. Katsotaan, miten se tohon istuu. Tää lähtee ruuvaamalla täältä irti toi kehikko. Tosta noin. Eli se on helppo ottaa irti ja sitten tuo violetti tulee tän tilalle. Ja tää lähtee täältä näin. Ja sehän on siis saman kokoinen sitten, kun ton levittää tosta. Mutta mä tarviin nyt kaksi kättä, mä laitan sen tohon paikalleen ja katsotaan mitä se näyttää. Noin, eli siinä suodatin paikalla on tää kehys, tää mikä tässä ympärillä oli punainen, niin se on nyt vedetty mustaksi. Ja tää tulee tosiaan tänne sitten paikalleen. Kattoo vetääkö jossain vaiheessa ton kultasen kehyksen tosta kans mustaks vai antaako olla. Noi tehtiin hifistellä sitten tossa talven aikana. Se menee nätisti siihen paikalleen ja se on kiristetty sinne ja heittäkää toki kommentti onko se parempi näin ja en ois ite tajunnut, että näitä on myös eri värisenä saatavina Japanin päästä, mut kyllä se paljon paremmin matchaa tänne konehuoneeseen. Sitten kun tätä pääsee sitten talvella laittamaan, niin tsekkaa se sitten kaikki puoli kondikseen. Mutta siinä nyt alustavasti menee näin. Se on niinku aika lailla yksi kuukausi tasan, kun me asutaan enää tässä kämpässä ja Hyvinkäällä. Eilen allekirjoitettiin kämpästä siis paperit ja kämppä olisi nyt niinku virallisesti
myyty. Uusi kämppä on aika lailla löytynyt ja siltäkin osin ollaan melkein maalissa, että ollaan enää kauppapäivää vaille. Kuntotarkastus ja kaikki tämmöiset hommat on niinku tehty ja tarjous hyväksytty. On kyllä kaikki puoli siisti kokonaisuus meille tulossa. Siellä on vajaa 104 tuota tallipaikkaa, 2 tallia. On ulkoinen talli ja sitten toinen talli on niinku taloyhteydessä. Mä saan sitten kaikki mun noi romut himaa, eli mä saan Breviksen työpaikalta kotitallille. Sitten Bemari saa vähän enemmän tilaa ja Chaserille tulee sitten kans oma paikka, missä tehdä. Ja ajatus on, että siinä ulkotalli olisi sitten Previs ja toi Bemari, eli nämä isommat projektit. Ja sitten toi sisätalli, mikä tulee, niin siitä tekee semmoisen tosi clean ja tosi siistin, mihin tulee sitten Chaseri ja sitten vähän semmoista vapaata tilaa. Eli mahdollisesti laittaa sinne jotain nojatuolia ja telkkariin, jos vaikka skidi on mukana tallilla ja haluu siinä vaikka katsoa jotain lastenohjelmaa samalla ja välillä tulee tsekkaa, kun ropaan autoa. Ootan kyllä ihan innolla, että päästään jo muuttamaan. Ensi kuun 15. päivän näillä näkymin olisi sitten muutto sinne. Ja asuinpinta-alahan siinä on sitten 146 neliöä. Tosi siisti kokonaisuus. Mä tuun tekemään siitä varmasti jonkun esittelyvideo sitten. Ja toivottavasti sitten on aikaa ropaa tuota Prevista ja Bemaria jossain vaiheessa sitten kunnolla eteenpäin. Tsekataan sitä mukaan sitten, kun on saatu toi muutto hoidettua ja skidin syntymäkin tulee heti siinä perään sitten. Mutta katsotaan niitä sitten. Nyt mä rullailen tästä duuniin päin ja mulla ei tähän hätää muuta. Siitä onkin hetki aikaa, kun tämän parissa on mitään tehty, ja tosiaan mä tämän suhteen laitoin taka-akselin paikolleen, iskarit, jouset, renkaat alle, otin pukit pois ja auto siihen rullaa avaksi, koska kuukauden päästä tällä on sitten uusi talli, missä se on. Eli siellä uudessa asunnossa tosiaan, mihin mä saan sitten kaikki autot. Toivottavasti sitten pystyy enemmän tätäkin vääntää jossain vaiheessa, mutta tää ei ole tosiaan numero ykkönen, mitä pitää rakentaa. Mutta tää rakennetaan jossain vaiheessa ihan alusta loppuun, sen mä tuun lupaamaan. Kaikki työkalut otettu pois, no taulut vielä ottaa tosta ja silleen täältä on aika lailla siistitty, että kaikki on laitettu laatikoihin ja kyytiin. Ja sitten tosiaan kun muuttopäivä lähenee ja pääsee muuttamaan, niin pitää jostain hommata traileri ja sitten auto kuljettaa trailerilla tästä eteenpäin, tosiaan siis tallille. Mut Bemarin suhteen ei ole tosiaan mitään muuta ihmeempää tehty tässä välissä. Uskon, että sit on paljon helpompi, kun on himassa nää kaikki, ne löytää semmoista vähänkin vapaata aikaa siihen. Ei tarvi aina mennä niinku työpaikalle, ja tää talli, mikä tässä on, niin tää on tosi ahdas, ja tässä ei oikein mitään semmoista fiilistä kauheasti tehdä. Previkseen pitää kans saada toi startti, koska siitä mä otin sitten Chaseri, kun Chaserista meni startti paskaksi. Previs saada kans sille ajokuntoa, että se pystyy ajaa trailerin päällä ja siirtää sinne uuteen kämppään. Se on niinku aika lailla tasan kuukausi, niin päästään sitten muuttamaan. Tsekataan sitten lähempänä, kun on muuttopäivä ajankohtainen ja kun nämä autot siirretään. Paljon on kyllä sitä kysytty kans, että miten tämän Bemarin suhteen edistyy, mutta tosiaan ei ole vielä tehty mitään, mutta tulee jossain vaiheessa varmasti. Mut minä tosiaan kiitän, kun jaksit katsoa tämänkin videon. Palataan taas ensi videolla ja eipä mulla oikeastaan muuta. Iskäkää kommenttia, jos jotain ajatusta jäi, ja se on mukavat viikonloput ja tältä erää. Morjes!